Edustaja Lindtman, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Kun hallitus kokoontui budjettiriiheen, niin pääministeri taisi todeta siellä, että täällä ei rahaa jaeta. Ja kun hallitus tuli budjettiriihestä, niin kaikkien hämmästykseksi siellä on kyllä ainakin yksi kohde, johon kyllä tuntuu riittävän rahaa. Se on yksityisen terveysbisneksen tukemiseen tarkoitettujen Kela-korvausten nostaminen. Hoitojonot eivät ole lyhentyneet. Olette saaneet murskakritiikkiä erittäin laajasti asiantuntijoilta, hyvinvointialueilta. Jopa Lääkäriliitto viime maanantaina sanoi, että tämä olisi nyt peruttava. Ja samaan aikaan ministeri Juuso on pidentämässä hoitojonoja terveyskeskuksissa jopa 3 kuukauteen. Niin kysyn teiltä, ministeri Juuso, miksi on tärkeää, että hyvinvoivat varakkaat ihmiset pääsevät entistä nopeammin hoitoon samalla kun te pidennätte hoitojonoja julkisissa terveyskeskuksissa? Kiitoksia. Ministeri Juuso, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! En ota kantaa tuohon Kela-korvausasiaan, koska se on toisen ministerin salkussa. Mitä tulee hoitojonoihin, niin hoitojonothan on lyhentyneet todella paljon tällä hetkellä. Se, että se maksimiaika säädetään siihen 3 kuukauteen, niin me palaamme sillä siihen tilanteeseen, mikä meillä oli reilu vuosi sitten, eikä meillä silloinkaan kovin suurta hätää ollut. Ratkaisevinta siinä hoitoonpääsyssä on se hoidon tarpeen arviointi, mikä tehdään jokaisen potilaan kohdalla erikseen. Ja se arviointi on se, mikä ohjaa sitä hoidon tarvetta ja sitä, kuinka nopeasti pääsee lääkäriin, kuinka nopeasti pääsee jatkohoitoon ja nimenomaan vaikuttaa siihen hoidon jatkuvuuteen. On paljon tehokkaampaa panostaa niihin potilaisiin, jotka oikeasti nopeasti tarvitsevat hoitoa ja heidän jatkohoitoonsa. Tällä pystytään ihan varmasti ehkäisemään se sairauksien paheneminen ja siitä johtuvat kustannukset. Kiitoksia. Kysymyksen sisällön perusteella annan vastauspuheenvuoron myös ministeri Grahn-Laasoselle. Olkaa hyvä. Kela-korvausten osuus ensi vuoden budjetissa on 70 miljoonaa, eli tämä on pieni murunen tästä kokonaisuudesta. Se, mitä tavoittelemme, on tietysti se, että Kela-korvaukset kanavoituisi mahdollisimman vaikuttavasti. Valmistelemme uutta Kela-korvausmallia, jossa pyritään vahvempiin vaikutuksiin niin, että saamme Kela-korvauksista aidosti vaikuttavan työkalun suomalaisten parhaaksi helpottamaan hoitoonpääsyä ja auttamaan ihmisiä tilanteessa, jossa meillä on hyvinvointialueilla erittäin paljon jonoja. Kiitoksia. Edustaja Lindtman, olkaa hyvä. Niin kysyn nyt vielä kerran ministeri Juusolta, kun te olette siis pidentämässä hoitojonot ja ottamassa ne rahat vielä pois, joka tarkoittaa vähemmän hoitajia ja vähemmän lääkäreitä, niin eikö niitä rahoja tarvittaisi siellä hyvinvointialueella terveyskeskuksissa, jotta ihmiset pääsisivät hoitoon ja ette te romuttaisi tätä hoitotakuuta, jota te juuri äsken tuossa kehuitte? Kiitoksia. Ministeri Juuso, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, muistutan jälleen kerran, että hyvinvointialueille menee ensi vuonna 2,2 miljardia euroa lisää rahaa. Muistutan myöskin siitä, että hyvinvointialueiden rahoitus on yleiskatteellista, eli he voivat käyttää sen haluamallaan tavalla. Se tarkoittaa myöskin sitä, että se 96 miljoonaa, mikä hyvinvointialueelta lähtee pois tämän hoitotakuun myötä, ei välttämättä näy siinä hoitoon pääsyssä, koska hyvinvointialueilla on mahdollisuus käyttää sitä myöskin muuhun. Silloin, kun se raha hyvinvointialueille annettiin, niin ei sitäkään tarkisteta, että no käytetäänkö sitä nimenomaan juuri tähän tarkoitukseen. Yleiskatteellinen rahoitus, itsehallinto, siinä se. Kiitoksia. Edustaja Merinen, olkaa hyvä. Ja mä mietin vaikka nuorten mielenterveyttä, jossa psykiatrille pääseminen on vaikeaa, ja jos sinne menet, niin se voi olla se yhden kerran lasku vaikka 280. Ja Kela-korvaus siitä on joitakin kymppejä. Ja se sama raha oltaisiin voitu sijoittaa siihen, että nuorilla olisi helpompi päästä hoitoon hyvinvointialueella. Se, että ne rahat laitetaan sinne yksityiselle psykiatrille, ja se on ikävää, että psykiatrit on kaikki yksityisellä kohta. Olisin tätä kysynyt, onko tämä teidän mielestä oikeasti fiksu asia esimerkiksi nuorten mielenterveyteen? Kiitos. Kiitoksia. Ministeri Juuso, olkaa hyvä.
Arvoisa puhemies, tämä hallitus satsaa enemmän kuin koskaan ennen nimenomaan nuorten mielenterveyspalveluihin. Meille on tulossa terapiatakuu voimaan alle 23-vuotiaille, jonka puitteissa on mahdollista ilmaiseksi saada psykososiaalisia interventioita. Meille on myönnetty viime kevään kehysriihessä 500 000 lisärahaa nuorten chat-palveluihin. Nyt budjettiriihessä myönnettiin 2 miljoonaa euroa walk-in-palveluiden laajentamiseen. Olemme myöskin pilotoimassa lastensuojelun hybridiyksikköä ensi vuonna. Olemme uudistamassa lastensuojelulakia. Näin paljon ei ole yksikään hallitus tehnyt ennen meitä. Kiitoksia. Edustaja Mattila, olkaa hyvä. Arvoisa ministeri Juuso, mitä te vastaatte ikääntyneelle aviopuolisolle, joka ei 70 avioliittovuoden jälkeen pääse näkemään iäkästä puolisoaan? Onko teillä rakentavia ratkaisuja, jotta hyvinvointialueilla ei tarvitsisi tehdä näin hulluja ja epäinhimillisiä päätöksiä? Kiitoksia. Ministeri Juuso, olkaa hyvä. Muistutan keskustaa siitä, että kun te tämän sote-mallin loitte, te loitte myöskin yleiskatteellisen rahoituksen, te loitte myöskin aluevaltuustot ja aluehallituksen, jotka päättävät yksityiskohtaisesti siitä, mihin se yleiskatteellinen rahoitus kohdistetaan, jota ensi vuonna on tulossa hyvinvointialueelle 26 miljardia euroa. Totta kai kannustan kaikkia hyvinvointialueita ottamaan tällaiset inhimilliset näkökohdat huomioon, kun he sijoittavat ja tarjoavat palveluita vanhukselle. Se on ihan itsestään selvää, että kukaan ei halua sitä, että vastentahtoisesti puolisot erotettaisiin toisistaan. Edustaja Alametsä, olkaa hyvä. Terapiatakuu on tarpeen. Miksi hallitus haluaa rajata sen vain alle 23-vuotiaisiin? Jos kerran terapiatakuu halutaan rajata vain nuorille, niin nuorisolainkin mukaan nuoria ovat alle 29-vuotiaat. Kysynkin teiltä, ministeri Juuso, miten hallitus varmistaa, ettei nuorten mielenterveys ja hyvinvointivaltio romahda näistä leikkauksista? Ja miten hengenvaarassa olevat saavat apua, kun he jäävät terapiatakuukin ulkopuolelle? Kiitos. Kiitoksia. Ministeri Juuso, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, tämä 23 vuoden ikäraja on sellainen asia, mitä voidaan tietysti korottaa, jos huomataan, että se toimii ja jos rahaa löytyy lisää. Siihen on nyt budjetoitu 35 miljoonaa euroa vuosittain, koska me annamme tietysti rahaa, kun hyvinvointialueille tuli uusia tehtäviä. Mutta huomautan, että opiskelijoille alle 23-vuotiaille tämä palvelu on ilmaista ja sen saatavuus tulee huomattavasti paranemaan. Sitä ei myöskään koske 3 kuukauden hoitotakuu, vaan heillä pysyy 14 vuorokauden hoitotakuu. Nimenomaan lasten ja nuorten osalta olemme alkaneet tehokkaisiin toimiin, mutta mikään ei kiellä hyvinvointialueita laajentamasta sitä myöskin vanhempiin. Kiitoksia. Edustaja Nurminen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, kiinnittäisin ministeri Juuso teitä kiinnittää huomiota kasvaviin hyvinvointi- ja terveyseroihin. Meillä Suomessa niin pienituloisin verrattuna suurituloisampaan, niin jopa 10 vuotta eliniässä on eroa. Ja me olemme todella huolestuneita erityisesti näistä pienituloisista ja paljon palveluita tarvitsevista, että miten he jatkossa saa hoitoa. Nyt te olette leikkaamassa hoitotakuuta, perusterveydenhuoltoa, vanhustenhoidosta, vammaispalveluista. Juuri kehitysvammaiset oli yhteydessä erittäin huolestuneena tästä. Ministeri Juuso, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, korjaan ensin tämän väärinkäsityksen liittyen vammaispalvelulakiin ja vammaisille tarkoitettuihin palveluihin. Hallitus budjetoi niihin lisää rahaa yli 30 miljoonaa euroa. Sen entisen lisäksi, mikä vammaispalveluihin menee. Vammaispalveluihin tällä hetkellä menee valtion budjetista noin 2,5 miljardia euroa, ja se tulee vielä nousemaan uuden vammaispalvelulain myötä. Emme todellakaan ole huonontamassa vammaisten palveluita. Se, että ihmisillä on eroja, hyvinvointieroja, pienituloisilla, hyvätuloisilla, se ei ole uusi asia. Se on ollut aina. Se, että ne ovat nyt nousemassa, on valitettavaa. Ja siihen tietysti, yksi toimenpide, mitä me teemme, on ministeri Bergqvistin salkussa oleva Suomi liikkeelle -ohjelma. 80 miljoonaa euroa tällä hallituskaudella, 20 miljoonaa per vuosi. Laitamme Suomi liikkeelle -ohjelman, jonka puitteissa innostamme ja haemme toimintamalleja lisää, jotta liikunta lisääntyisi, koska sillä on suora yhteys myöskin terveyteen ja hyvinvointiin.
Kiitoksia. Pääministeri Orpo, olkaa hyvä. Hallitus ei leikkaa sote- ja hyvinvointialueiden rahoitusta, vaan lisää sitä nyt tästäkin vuodesta ensi vuoteen yli 2 miljardilla eurolla. Yhteissumma on 26 miljardia, ja sillä hyvinvointialueiden pitää pystyä järjestämään hyvinvointipalvelut. Edustaja Krista Kiuru, olkaa hyvä. Miksi te, terveyden ja hyvinvoinnin erojen vähentämisen ministeri, kestätte tämän? Kiitoksia. Ministeri Juuso, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, muistutan edelleenkin oppositiota siitä, kuka tämän sote-mallin on luonut ja kuka päättää siitä yleiskatteellisesta rahoituksesta. Muistutan myöskin siitä, että hoitotakuu on parantunut pitkälti sen johdosta, että hyvinvointialueet ovat ottaneet käyttöön erilaisia etä- ja digipalveluja, ja ne tuskin poistuvat, vaikka hoitotakuu maksimissaan pidentyy 3 kuukauteen. Muistutan edelleenkin siitä, että se 3 kuukautta on ehdoton maksimi. Se ei tarkoita sitä, että joka ikinen joutuisi sen 3 kuukautta siellä odottamaan, vaan se on se maksimi ja nopeampaan hoitoon pääsy. Ja kun pystytään erityisesti satsaamaan niihin, joilla on kiireellinen hoidon tarve ja heidän hoitonsa jatkuvuuteen, niin uskon, että tämä kyllä on ihan hyvä asia. Edustaja Lindtman, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, tiedän, että hallituspuolueille on hiukan hankalaa keskustella näistä yksityisen terveysbisneksen tukemisesta ja erityisesti kokoomukselle, niin palautan sen nyt tähän terveydenhuoltoon. Ministeri Juuso, kertokaa nyt, että miksi te ette halua pitää kiinni julkisen terveydenhuollon hoitotakuusta, vaan haluatte laittaa rahat yksityisen terveysbisneksen tukemiseen? Kiitoksia. Ministeri Juuso, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, etä- ja digipalvelut on otettu käyttöön ja ihmiset pääsevät hoitoon hyvin nopeasti tällä hetkellä. Henkilökohtaisesti en usko, että tämä 3 kuukauden hoitotakuu merkittävästi tulee tilannetta pahentamaan, koska hyvinvointialueet voivat itse päättää, mihin he kohdentavat sen rahoituksen ja millä tavalla he potilaita ottavat vastaan. Tämä on täysin liioiteltua kritiikkiä, mitä te teette tällä hetkellä. Hyvinvointialueet tekevät pääsääntöisesti hyvää työtä ja kehittävät palvelujaan koko ajan. Minulla on täysi luottamus siihen, että hyvinvointialueet selviävät tästä tehtävästä, mutta heille tulee antaa hiukan aikaa. Ensimmäiset 2 vuotta varmasti ovat vaikeita, mutta kun saamme ensimmäiset jälkikäteistarkastuksen rahoituslisäykset ensi vuonna hyvinvointialueille ja kehitys ja heidän omat toimensa purevat, niin uskon, että hallituskauden loppuun kohti niin olemme ihan hyvässä tilanteessa. Kiitos. Tämä kysymys on tältä erää loppuun käsitelty.